Niin, eli mä teen nyt tutoriaalin, eli ohjeen liukuväräksen. Eka lakkaat tästä päällyslakalla koko kynnen. Noin. Sitten ootat, että se kuivuu. Mä käytin tällaista jotain Eveline aluslakkaa. Kohta se on kuiva. Ja sitten sä voit jo laittaa niinku valmiiksi tällaista vaaleansinistä lakkaa tähän johonkin pesusieneen. Tälleen niinku lakkaat siihen tuollaisen pienen kohan. Näin. Sitten rupeat typöttelemään tälleen. Tää on ohutta, niin mä laitan toisen kerroksen tähän. Ja tosiaan mä käytän Golden Rosen tällaista Fantastickia, eli vaaleansinistä, ja numero on 181. No, eli mä laitan nyt vielä toisen kerroksen tätä. Tällä. Tässä ei oikein näy, mutta ei se mitään. Sitten odotetaan hetki, että se pikkasen kuivuu. Seuraavaksi mä käytän tällaista hoppeita, tällaista oikein kiiltävää lakkaa. Ja taas tähän pesusieneen. Tällä. Tää on tosi helppo tehdä näitä liukuväräyksiä. Paitsi mä oon oikeakätinen, mulla ei oikein onnistunut tähän vasempaan käteen. Niin, ja taas rupeat niinku typöttelemään tähän. Ja kannattaa olla joku alusta tässä. Noin, ja vielä pikkasen laitan. Ja se ei kauheasti haittaa, jos sulla on niin tämä sininen on ollut vähän märkä, niin kuin mulla. Koska ei se näy siellä alla sitten, kun sä rupeat töpöttelemään toista kierrosta. Mutta nyt mä käytän vähän tällaista tummempaa NY:n, tällaista tummansinistä tai aika kiiltävää. Ja numero 661. Tää kamera ei jää nyt kovin tarkka, mutta ei se mitään. Ja taas tähän sieneen tälleen vaan. Näin, ja sitten taas rupeat töpöttelemään. Ja ennen kuin sä aloitat töpöttelemään niin kuin tuolla hoppeella tai jollain muulla värillä, niin älä laita sitä ihan siihen vaaleansinisen päälle niin kuin tähän. Vaan silleen tietät vähän kauemmaksi, että vaaleansinistäkin näkyy sieltä.
tälle. Laitan vielä pikkusen eteenpäin tätä sinistä. Sitten ostin tällaista uutta, jotain 2X, tällaista kiiltävän sinistä tai tällaista aika violettimaista, en ole oikein varma, mutta ja numero 10. Sitten tähän taas normaalisti tälleen vaan. Näin. Ja sitten taas töpöttelet silleen, että tätä tumman sinistäkin vielä näkee. Tää ei kauheasti näyttämään, mitä mä just laitoin. Ja sitten laitan tällaista harmaata, mutta tää näyttää pikkasen siniselle. Mä en tiedä, tää on varmaan jotain siniharmaata. Tää on tällaista Selene. Ja tää on aika huonolaatuista, niin laitan tänne vaan kärkeen pikkasen, niin tulee tummemmaksi. Mä ostin vaan, kun oli tosi halvalla jouluaikaa. Noin, ja taas pikkusen töpöttelee sinne näin. Ja sitten tää voi tehdä vaikka punaisella tai keltaisella tai vihreällä, ihan millä vaan haluaa, millä väreillä. Niin. Ja tälleen. Ja sitten siihen voi vaikka tehdä kaikkia koristeita ja laittaa siihen ja tarroja ja mitä vaan keksii. Sitten mä laitan vielä uudelleen tätä hoppeeta, mitä mä laitoin tuon vaaleansinisen jälkeen. Taas tähän tälleen vaan. Näin. Sitten mä laitan vaan ihan tuohon kärkeen pikkusen, että tulee niinku tällaista kimallusta. Näin. Mä suosittelen näitä Flomarin kynsilakkoja. Ne on tosi hyviä ja kestäviä. Samoin nää. Ja tää on tällaista, tää on tätä aluslakkaa, niin tää kuivuu tosi nopeasti. Tässä lukee, että 60 sekunnissa, eli minuutissa. Ja sitten niin sulla saattaa jäädä varsinkin niinku lyhyissä kynnissä. Niin tänne reunalle tulee tällaista kynsilakkaa, niin topsipuikolla vaan tästä tälleen reunoilta pois varovasti, ettei sitten jää sinne. Sitten tähän voi laittaa vaikka jotain glitteriä tänne kärkeen vielä. Noin. Ja tää alkaa kohta olla kuivunut. Mä rupean laittaa tällaista Minimaxin kynsilakkaa. Eli tää on ihan tällainen peruskirkas. Mä laitan vaan päälle tätä. Ja sitten niin tosiaan näitä saapi ihan niinku kaupasta, voi ostaa meikkisienen, se käy tosi hyvin. Ja silleen tää on vaan tällainen joku töpötyssieni. Mutta nyt tää alkaa olla kuivunut. Aika reilusti saa niinku odottaa. Ja kannattaa laittaa aika paljonkin sitä kynsilakkaa siihen. Ja niin nyt tätä päällyslakkaa tähän koko kynnelle taas levitetään. Näin. Mulla vähän meni pilalle täältä toiselta puolelta.
Mutta mä oon ihan tyytyväinen näihin. Tässä on siis tosi epätarkka kamera, niin ei tule kovin hyviä kuvia ja videoita, mutta tässä on nämä kaikki lakat, mitä mä käytin. Tässä näin. Sitten mä käytin kynsilakan puhistuksen, käytin tällaista jotain Prettynicea, oli alennuksessa. Tuli 4 kynsilakkaa sen mukana. Tässä ei ole yhtään niistä. Mutta sitten niin ihan niinku meikkisieni käypi tähän ja vanulapullakin voi puhistaa ja vanultupolla. Ja eli tää oli Eveline Kone Duo 2, Duo 2X siis. Sitten taas Eveline huonolaatuista Selenää, Golden Rose. Sitten tätä Kone ja tätä Maybelline. Ja kiitos kun katsotte ja toivottavasti oli selkeät ohjeet. Ja eipä tässä muuta. Ja katsokaa seuraava video kunhan mä teen. Ja moikka!